Tervetuloa meidän podcastin toiseen jaksoon ja tänään meidän teemana on uusi organisaatio YT-neuvotteluiden jälkeen. Meillähän on nyt kvartaaliteemana ollut muutosprosessi työelämässä ja tietenkin muutosprosesseista varmaan aika monelle tuleekin mieleen YT, mitä niitä perinteisesti kutsutaan, miksi niitä perinteisesti kutsutaan. Ja tänään tosiaan puhutaan siitä, että mitä niiden jälkeen. Joo. On, varsinkin tällä hetkellähän nyt on ollut tosi paljon ilmoituksia siitä, että lehdissä lukee, että on YT-neuvottelut täällä ja tuolla. Ja jotenkin on ainakin itselle jäänyt semmoinen mielikuva, että useasti sitten mekin on ollut YT-neuvottelussa osana, niin sen jälkeen niin ihmisille vaan tuupataan lisää tehtäviä. Ja sitten se on niinku silleen, että no niin, ja sitten jatketaan työstämistä. Että tavallaan, että sitä ei olla mietitty ehkä, en tiedä onko mietitty, mutta tulee semmoinen olo, että ei ole mietitty sitä prosessia ihan loppuun asti siellä niinku niille, ketkä jää siihen organisaatioon. Että miten ne saadaan, koska YT-neuvottelujen tehtävähän on nimenomaan tehostaa toimintaa tietyllä tavalla, mutta ei varmastikaan henkilöstön kustannuksella. Että miten saadaan ne ihmiset siihen mukaan siihen toimintaan ja sitoutettua ja pysymään siellä sen YT-neuvotteluiden jälkeenkin. Niin, siis siihen uuteen toimintaan, koska se, että sulla on henkilöstö burnoutissa, niin se ei taatusti varmastikaan ole tehokasta toimintaa, yritystoimintaa alkuunkaan. Ja totta kai niin kuin, kaikissa muutosprosesseissahan on se uudistumisen ajatus ihan selkeästi, että totta kai, että organisaatioiden pitää uudistua, jotta ne pysyy mukana ja kehityksellä ja kehittyvät ja innovoivat ja pysyvät niin kuin kilpailukykyisinä ja kaikki. Et se on niin kuin aika helposti ilman tätä ihmiselementtiä, niin se on helposti ymmärrettävissä. Mutta sitten heti kun otetaan tämä ihmiselementti mukaan, niin siitä tuleekin todella, niin kuin, siis mä voisin jopa sanoa traagista, Kyllä, koska siinähän on ihmiskohtalot kyseessä. just näin. Ja sitten se, että tavallaan, että ne ihmiset on kuitenkin se yrityksen voimavara. Niiden avullahan me tehdään sitä tavallaan, sitä yritys tekee sitä toimintaa ja ylläpitää ja tuottaa arvoa asiakkailleen. Niin tavallaan että se on tosi tärkeää, että se uudelleen organisoidaan YT:n jälkeen silleen, että jokainen jäljelle jäänyt, niin sanotusti, ketkä jää sinne organisaatioon, niin tietää, että heitä arvostetaan ja heidän ammattitaitonsa panostetaan, että ei vaan lapata lisää tehtäviä, vaan mietitään, että okei, että miten me saadaan parhaiten tehtyä ne jäljelle jääneet tehtävät ja mitä siellä pitää niin oikeasti tehdä. Niin, ja lähtökohtaisestihan niitä tehtäviä periaatteessa ei kuuluisi enää olla, jos se henkilö, joka niitä aiemmin teki, niin on nyt poistunut tästä uudesta organisaatiosta. Et siinä mielessä se on vähän outo tilanne, että sitten kuitenkin ne niinku ikään kuin, ainakin niille ihmisille, jotka jää siihen uuteen organisaatioon, niin jää herkästi sellainen tunne, että okei, että nyt työkaveri poistui ja nyt hänen tehtävät vaan niinku jaetaan, että sulle, mulle, sulle, mulle. Vaikka periaatteessahan niin sen ei kuuluisi olla, vaan sehän tarkoittaa, että ei saisi niitä tehtäviä itse asiassa olla enää, niiden ei pitäisi olla siinä organisaatiossa. Kyllä. Ja ehkä siinä just on se, että silloin se uudelleenorganisointi on erittäin tärkeää, että mietitään se myös niin henkilöstön kannalta, että miten me saadaan henkilöstöä liikaa kuluttamatta niin järjestettyä ne tehtävät silleen, että ne on tehokkaita ja että sitten se liiketoiminta on voittoa tuottavaa, koska sehän se yrityksen tarkoitus loppupeleissä on tuottaa sitä tulosta. Juurikin näin. Ja toisaalta tuottaa myös merkityksellistä työtä ja työmahdollisuuksia henkilöstölleen. Ja mä ajattelen, että kuitenkin nyt tämä henkilöstö on käynyt jo muutosprosessin läpi. Ja vaikka nyt heidän työsuhteensa ei välttämättä loppunut, tai ehkä on tarjottu joku uusi työtehtävä, joka oli ok tässä uudessa organisaatiossa, niin he on kuitenkin käynyt sen saman muutosprosessin läpi. Eli sen saman varmastikin tunnekäyrän, epävarmuuden ja pelon tunteet siinä, että osuuko se muhun vai eikö osu. Ja sitten kumpi on toisaalta pahempaa tunteellisesti, se, että se osuu itseen vai se, että se osuukin työkaveriin, joka sitten saa lähteä. Ja sitten sitä jää tekemään niin kuin eräänlaista surutyötä sinne organisaatioon. Ja ylipäätään sitten ihmisten pitää päästää irti siitä vanhasta organisaatiosta, jolla he pääsevät tähän uuteen organisaatioon. Ja tämä todennäköisesti jää vähän taka-alalle sitten, että aika isosti voidaan panostaa niihin muutosneuvotteluihin ja muutosprosesseihin, mutta sitten tämä niinku seuranta ikään kuin. Niin, ja sitten se, että tavallaan varmistetaan, että sinne ei ihmiset jää yksin, eikä jää siihen niinku, tai koe jäävänsä sen työkuorman alle.
Ja niin kuin annetaan heille aikaa ja keskustellaan heidän kanssa siitä, että okei, että hei, että nyt tämä oli nyt se pako, me piti tehdä näin, jotta me selvitään tästä lamasta tai taantumasta tai mikä se sitten onkaan. Mutta tavallaan, että oli pakko tehdä tiettyjä liikkeitä. Ja se, että miten me päästään eteenpäin, että saadaan tavallaan se muutosprosessi viedään jatkumaan tavallaan. Että se jatkuu vielä ja mietitään ne, että mitkä on ne tehokkaimmat työkeinot ja miten se saadaan organisoitua silleen, että kaikilla siellä työyhteisössä edelleen on hyvä olla. Ja kun sä sanot, että pitää antaa aikaa, niin eihän se tarkoita, että pitää antaa niin kuin vuosikausia aikaa, vaan ne pitää ottaa se aika. Siinä voi olla kyse siis ihan tunnista Kyllä. tai puolestoista tunnista tai jostain workshopista, jotta jokainen saa tulla kuulluksi, nähdyksi, vahvistetuksi niiden omine tunteinensa ja sitten myös saa ymmärtää sen, että miksi tämä tehtiin. Mä jotenkin tunnen, että toi miksi-kysymys on niin loppuun kulutettu aina. Aina kysytään miksi, mutta se on todella tärkeä. Se tuo sen merkityksellisyyden ja ymmärryksen, miksi näin tapahtui, miksi näin tehtiin ja miten me nyt sitten mennään eteenpäin. Niinpä. Ja just se, että ehkä paras tapa onkin tavallaan just se, että keskustellaan yhdestä niin kuin siitä. Että otetaan se aika yhdessä siihen, että käydään, että okei, nyt meillä on meidän osastolla vaikka on tämä tilanne, että meiltä lähti nyt 5 työntekijää YT:iden seurauksena ja meitä jäi jäljelle 10. Ja nyt meidän pitäisi sitten selvitä, että miten me saadaan tämä homma hoidettua. Lähti ihania tyyppejä ja jouduttiin päästämään heistä irti, mutta miten me pystytään nyt, me ketkä tänne jäätiin, niin mitä me tarvitaan nyt. Ja tavallaan käy semmoisen keskustelun avoimesti myös siitä, että tekee sitä uudelleenorganisointia. Ja sitten kertoo ihan, että nämä on ne, mitä meiltä odotetaan. Ne osat ylinjohto odottaa tiettyjä asioita varmasti sieltä. Ja käydään sitä niin kuin keskustelua käydään läpi, eikä vaan heitellä niitä sieltä ylhäältä, vaan oikeasti pidetään se avoimena se keskustelu. Ja tuossahan onkin itse asiassa se keskustelun tasapainoilu on aika tärkeää, mutta myös hyvin herkkää, että toisaalta se muutoshan on hyvä asia. Tehostetaan, uusiudutaan, luodaan lisää kilpailukykyä organisaatiolle, se tuottaa lisää kilpailukykyä ihmisille, sen henkilöstölle ja muita, mutta ei voi sivuttaa myöskään kaikkea sitä, mitä on tapahtunut. Esimerkiksi just sitä surua, mikä tulee siitä, että niin kuin, ei ole niitä samoja työkavereita tai ihan jo ylipäätään niin kuin edellisestä irtipäästämisestä. Kyllähän voidaan puhua ja siitä surusta, mitä se tuottaa. Kyllä. Et siinä on kyllä iso tasapaino, että toisaalta ei haluaisi niinku heti päästää ilotulitteita valloilleen, mutta se muutoshan on hyvä asia, että sitä antaa vaan sille tunnekäyrälle sen niin kuin ajan. Kyllä. Ja sitten just niin kuin, tavallaan kun miettii, että kuinka paljon ihminen on oikeasti töissä niin. Elämästä tai viikosta, Joo. niin sehän on tosi ison osan työssä kiinni. Ja sieltä muodostuu oman kokemuksen mukaan ainakin niin tosi hyviä ystävyyssuhteita. Mitäs sitten, jos se onkin se, kuka lähtee? Niin tavallaan, että se vaikuttaa myös ehkä ihmiseen syvemmin kuin vaan siihen pelkästään siihen työssä olevaan ihmiseen. Mutta tavallaan, että sitten töissä käsitellään nyt tietenkin sitä työperspektiiviä ja sitä työn sisäistä asiaa. Että eihän siellä voi niin kuin henkilökohtaisuuksia mennä. Mutta että just se, että siellä on myös sitä tunnelatausta. Ehkä myös työn ulkopuolelta voi olla, että on tullut ystävyyssuhde, minkä kanssa sitten käyt lenkillä tai näette muuta, käytte kahvilla, mitä vaan. Niin vaikuttaa se varmasti sitten siihenkin, että mikä sitten, että koesko olevasi lojaali niin kuin sille kaverille, ystävälle vai firmalle ja sitten ehkä siellä koet olevasikin 2 välissä. Niin tavallaan, että myös sille annetaan se tila, että voi sanoa, että nyt on vähän semmoinen, että tuntuu niin kuin epäreilulta, että sain itse jatkaa ja toinen lähetettiin pois tai toiset päästettiin irti. Ja tässä uudessa organisaatiossa just näiden tunteiden käsittely on mun mielestä se tärkein perusta, että sille otetaan se aika. Se on niin kuin laittaisi moottorin käyntiin sen sijaan, että vaan airoilla soutaisi. Kyllä. Ja nimenomaan sitten myös, että kun ne käsitellään ne tunteet, niin käsitellään myös ne negatiiviset tunteet, jotta ne saadaan puhdistettua ja sitten niissä saadaan voimavaroja ja sitten siirrytään niihin mahdollisuuksiin ja positiivisiin. Ja tuli tässä mieleen just, että eikö se ole jännä, että sitten kun on tämä sanonta, että työ on vaan työtä. No, työ on vaan työtä. Niin sitähän käytetään vaan silloin, kun on negatiivinen tilanne päällä. Kyllä. Eli silloin se pitäisi niin kuin unohtaa se työ. Mutta sitten kun on kivaa ja just kollegoista tulee ystäviä, jotka käy lenkillä ja kaikki tätä, mitä mainitsit, niin silloin se ei ole vaan työtä, vaan silloin se on merkityksellistä elämää. Kun on jotain negatiivista, niin sitten se on vaan työtä.
Että sieltä se yhtäkkiä ihminen pitäisi niinku ihmisen pitäisi pystyä erottaa sit se työjuttu yhtäkkiä vaan nyt tietenkin se, niin kuin sanoit, että sieltä tulee yksityiselämästäkin tunteita sitten mukaan. Ja kyllähän se vaikuttaa tosi paljon varmasti just se, että minkälainen, ja varmasti myös vaikuttaa se, että minkälainen se on ollut se työympäristö ennen YT-neuvottelua. Että jos se on ollut tosi tietyllä tavalla myrkyllinen jopa, niin se voi olla, että YT-neuvotteluthan on semmoinen, en tiedä onko huonosti sanottu, helpotus. Niin. Että sit sitä saadaan niinku silleen, että sit voidaan lähteä niinku vähän puhtaalta pöydältä rakentamaan sitä kulttuuria ja sitä uudestaan sitä ajatusta ja miettiä, että miten me saadaan tämä toimivaksi. Totta kai, ja missä tahansa työyhteisössä, jossa on niin kun, epäkohtia ja missä on niin kun, toksista kulttuuria ja kaikkea, niin kaikenlainen muutoshan niin kun, vähän suistaa niin kun hyvällä tavalla raiteiltaan niitä asioita. Ja silloin tämmöiset muutosprosessit kyllä on tosi hyviä tilaisuuksia uudistaa myös sitä yrityskulttuuria. Ja silloin siellä tulee tilaa sille uudelle. Just näin. Yleensä sinne tulee tilaa sille uudelle. Ja se on ehkä myös semmoinen herättelevä, että sitten niinku herätään siihen, että okei, että hei, että näitä asioita voi tehdä vähän toisella tavallakin. Ja miettiä sitä, että on niinku myös erilaista tehdä sitä työtä. Että sen voi tehdä myös muulla tavalla, uudella tavalla. Joo. Sen, ettei se ole aina vaan sitä, että mennään samaan tapaan, koska jos aina se teet samalla tavalla, siitä uudistu, niin silloin se auttamatta jossain kohtaa putot kelkasta. Sitten se ei pysyisi enää siellä mukana siellä niin työelämässäkään. Että kyllähän nykyinen työelämä varsinkin vaatii jatkuvaa uudistumista niin yrityksiltä kuin yksilöiltäkin. Että se vaatii sitä, että ihmiset uudistuu ja kehittää itseään. Mistä itse asiassa tuli myös mieleen, että minun mielestä tässä niin kuin uudelleenorganisoinnissa niin on erittäin tärkeää se, että johtajat ja yritys tukee sen jäljelle henkilöstön osaamisen kehittymistä. Että he oikeasti auttaa niitä kehittymään eteenpäin ja saamaan sitä omaa työtä, tekemään siitä tietyllä tavalla mielekästä, mutta myös sitä, että opitaan uusia asioita ja kehitytään, ettei se jää vaan semmoiseksi, että nyt jo tässä näin. Ja samoilla hommilla pitäisi tehdä, mutta emme itse asiassa tiedä, miten me pitäisi tehdä. Joo, ja sitten koska tuossa on semmoinen vaara, että kun esimerkiksi kollegoita lähtee ja sitten tulee se tunne tosiaan, että no niin, että nyt nämä työtehtävät sitten jaetaan muille ja tulee vielä enemmän kuormitusta, niin siinä on tosi iso pelko, että ainakin mulla olisi se, että henkilöstö niin kuin lamaantuu sen työtaakan, vaikka se olisi näennäinen, mutta työtaakan alle. Ja just siinä sitten niin kuin se tukeminen, että ensinnäkin luo niitä pystyvyyden tunteita sillä uudelleen upskillingillä, uudelleen kouluttamisella ja ihan niin kuin puhuttiin siinä tekoälyjaksossakin, että sitä pitää tukea sitä uuden omaksumista, että se ei ole niin kuin, iso vastuu on henkilöllä itsellään, mutta on se myös työnantajan vastuu ylläpitää oman organisaationsa kyllä osaamista. Ja sitten myös mä ajattelen, että jos on semmoinen fiilis siinä uudessa organisaatiossa, että on niin kuin lamaantumista ja ei oikein päästä eteenpäin, että tehdään niin paljon sitä surutyötä tai että jos sitä ei vaikka käsitellä, niin siitä menee yllättävän paljon energiaa siihen yksilölliseen surutyöhön, tulee käytävä keskustelu ja se menee hirveästi aikaa versus se, että oltaisiin otettu niin kuin strukturoidusti tällaisia tunnekeskusteluja esimerkiksi, niin silloin ihmisten on myös niin kuin vaikea nähdä sinne tulevaisuuteen. Siis vaikea nähdä, että tästä on tie eteenpäin, tämä on nyt vaikea hetki, mutta me selviämme tästä, minä selviän tästä. Ja itse asiassa tämä on todella hyvä kyllä tilaisuus uudistua tai mahdollisuus putsata vähän pöytää tai jotain muuta. Mutta se on tosi vaikea silloin, kun sä oot siinä tilanteessa. Sä voit niinku ehkä käsitteellisesti kyllä tiedostaa, että okei, että on myös niinku positiivisia päiviä, on myös iloisia päiviä töissä. Mutta siinä tilanteessa niin jonkun pitää ikään kuin tulla heittämään sulle se pelastusrengas köysineen sinne ja kiskoa sua vähän sinne visioon päin. Kyllä. Ja just ehkä se, että tavallaan niillä henkilöillä, ketkä siellä on ollut osana sitä YT-neuvotteluja, niin niillä varsinkin varmasti saattaa olla just se semmoinen, että ei näe, että tuntuu, että on seinä vastassa ja sitten näe mitään, niin silloin siellä oikeasti tarvitaan sellainen johtaja, esihenkilö tai joku ulkopuolinen coachi, kuka tulee purkamaan sitä tilannetta, kuka tulee näyttämään, että tämä on ihan ok. Ja noi tunteetkin on ihan ok, että ei haittaa, että se just tuntuu ihan hirveältä. Se on ihan sallittua, mutta että me päästään niistä yli ja me mennään eteenpäin niistä. Että tavallaan just se, että ei jää niin kuin
Just näin. Että se on mun mielestä just se, että siinä on johdon tehtävä, että ne kannustaa. Ja myös yritykselle mun mielestä se, että joissakin yrityksissä on niin tarjotaan sitä, että voit vaikka 1 päivän kuukaudessa käyttää opiskelutyöaikaa. Joo, just niin. Siis sehän on tosi upea motivaatioteko niin kuin niille työntekijöille, että hei, okei, että minä voin niin kuin 1 päivän kuukaudessa, että okei, no minä en yhtä päivää välttämättä, mutta jos minä käytän tuolla pari tuntia, niin minä pystyn opiskelemaan uutta asiaa siinä työn ohella. Ja sitten minä näen suoraan, miten se vaikuttaa siihen työntekoon. Joo, kyllä. Ja se luo myös resilienssiä, koska sulla on ikään kuin koko ajan, ei välttämättä plan B, mutta sulla on koko ajan sellainen, niin kuin, että sä tiedät, että sulla kasvaa koko ajan uusi osaaminen ja sä pystyt hyödyntämään sitä, kyllä jos mitä tahansa tapahtuu. Mm. Ja sitten tavallaan myös se, että kun sä kehität ittees, niin se, jos sitten onkin niin, että kaikki menee ihan mönkään ja ei tulee se pahin mahdollinen, eli konkurssi tai yrityssaneeraus tai mikä onkaan, ja kaikista joudutaan päästään irti, niin se oot silti kehittänyt ittees. Ja sinulla on parempi mahdollisuus työllistyä Just näin. kuin se, että siellä jurnaisit paikallaan. Eiks niin? Joo. Ja sitten yksi, mitä mä mietin vielä noihin tunteisiin liittyen ja just siihen niin kun tilanteen käsittelemiseen sen johtajan avulla tai coachin tai kuka se sitten onkaan. Eli juurikin, että tarvitaan sitä henkilöä, joka näyttää sen vision, kertoo, miksi näin tehtiin. Ja sitten se, mitä mun mielestä ei myöskään saa pelätä johtajana niissä tilanteissa, on se, että niihin tunteisiin ei välttämättä löydy ratkaisua. Eli ei kannata pelätä sitä, että nyt jäädään jotenkin junnaamaan. Tärkeintä on se, että henkilöt saa sen ajan ja paikan, jotta ne pystytään tiedostamaan ne tunteet ja vahvistamaan, että okei, nämä on niitä tunteita, mitä tulee. Mutta niitä ei välttämättä tarvitse siinä hetkellä ratkaista. Ja siihen monet mun mielestä turhautuu, koska sitten ne on vaan keskusteluja, jossa itse asiassa puhuttiin vain negatiivisista tunteista pääsääntöisesti. Mutta niitä tarvitaan, että jos ajatellaan vaikka Kubler-Rossin muutoskurvia, niin siinähän on sitä shokkitilaa ja siinä on kaiken näköisiä tunteita, on vihaa ja kieltäytymistä ja sitten päästään jopa niin kuin tosi negatiivisiin, siis vaikka niin kuin masennukseen. Ja vasta sen jälkeen niin itse asiassa ihminen ikään kuin mielessään avaa ovea sille avoimuudelle, että siellä uidelle just ja niille hienoille asioille, mitä se itse asiassa voi tuoda ja niille tilaisuuksille ja mahdollisuuksille. Mutta siihen ei välttämättä päästä niin kuin tunnissa, jotta se siihen 10 minuutissa. Mutta just se, että sit se on ihan ok. Ja sen voi nimetä purnaamiseksi, nyt ehkä sen voi kanssa kehystää uudelleen, että ihan asioiden käsittelyksi. Kyllä. Ja se on prosessi. Se on prosessi. Että se on se uudelleen organisoinnin prosessi henkilökohtaisella tasolla tavalla. Ja sitten taas, mikä just niin kuin itsellä tuli mieleen, niin on se myös tärkeää, että vaikka näitä käsiteltäisiin, otetaan workshoppi ja näin, niin se mikä on erittäin tärkeää, niin on se, että sitä tehdään myös jatkuvasti siellä työssä. Että se ei ole vaan niin, että no niin, meillä on nyt tänä keskiviikkona workshoppi tästä meidän uudelleen organisoinnin. Joo. Ja sitten kyllä, ja käsitellään muutama tunti sitä ja se oli siinä ja kiitos näkemiin. Vaan sitten se, että se johtaja on myös siellä, se esihenkilö, lähinesihenkilö on siellä läsnä, on avoin ja on sitä henkilöstöä varten siellä. Et jos on mitä vaan, niin voidaan keskustella. Tunnukäsen hihasta, sovitaan palaveri, voidaan jutella kahdestaan. Että miten vaan. Otetaan semmoinen, käydään kahvilla kahdestaan. Että sä oot saatavilla siellä esihenkilönä, jotta ne henkilöt voi tulla myös niinku niiden workshopien ja tämmöisten välissä keskustelemaan, koska sehän on se suurin osa ajasta myös. Eihän ne workshopit ole suurin osa ajasta. Ei ole. Workshopit. Ja jo tässäkin, niin tämähän kuulostaa hyvin sellaiselta luovalta läsnäololta, että esihenkilö on läsnä, mutta itse asiassa ton voi tehdä hyvinkin strukturoidusti, Kyllä. Laittaa kalenteriin ja ihan checklistoilla katsoa, että olenhan jutellut kaikkien kanssa. Siis mun mielestä projektinhallinnassa tätä kutsutaan seurannaksi, Kyllä. joissa se product owneri on se esihenkilö ja hän seuraa, että kaikilla on joka päivä ja joka viikko kaikki ok, mitä he tarvitsevat ja mahdollistaa sitä työssä onnistumista ja kehittymistä. Kyllä. Ja eikä pelkästään uudessa organisaatiossa muutosprosessien jälkeen, vaan ihan aina. Kyllä. Että sehän on johtajan, ainakin mun mielestä yksi johtajan tärkeimmistä tehtävistä. Just näin, että se on johtajat varmistaa, että se pelikenttä on niinku työntekijöille niinku oikeasti sellainen, että siellä on heillä voittamismahdollisuus.
Just tavallaan, että ne tekee sen, että johtaja silottaa tietyllä tavalla vähän sitä pelikenttää, katsoo, että siellä on niinku maalipaikkoja tulossa ja he pystyvät niinku tekemään sitä työtä parhaalla mahdollisella tavalla. tosi hyvä vertauskuva tuo jääkiekko, tai en tiedä, se jääkiekko jalkapallo. Juurikin se, että ne varusteet on kondiksessa Kyllä, ja varusteet on kunnossa ja sitten parhaassa tapauksessa myös niin kuin osoittaa niitä maalipaikkoja. kyllä. Ja sitten tietenkin henkilöstöllä on oma vastuu, jokaisella on oma vastuu siitä omasta kehityksestä ja tarttuuko niihin ja näin. Mutta kun puitteet on kunnossa, niin sitten se niin kuin lähijohtajan ja johtajan ja organisaation vastuu on aika pitkälti jo täytetty. Kyllä, ja just nimenomaan minun mielestä ihanasti sanoit just ton, että jokaisella on oma vastuu. Kyllä työntekijöillä on myös vastuu niinku siitä omasta tunnetyöstä, omasta itsestään ja siitä kertoo, olla avoin ja kertoo siitä, että okei, että nyt myös tuntuu, että minulla on liikaa esimerkiksi töitä tai että minä en nyt niinku saa kiinni tästä kokonaisuudesta, mitä minun pitäisi handlata tällä hetkellä. Tai mikä vaan se asia on, niin sillä työntekijällä on myös vastuu nostaa se asia esille, koska ei se esihenkilö pysty siellä kaikkea kuitenkaan tietämään. Vaikka se olisi kuinka avoin ja kysyisi, jos henkilöstö on silleen, että okei, Joo. kaikki hyvin, kaikki ok. Joo, ja totta kai henkilöstössäkin on varmasti paljon niin kuin, niitä, jotka ei halua tuoda sitä omaa tunnetilaansa esille, tai he ei halua niin sanotusti leimautua hankalaksi, tai Kyllä, niitä, mikä se on se perustermi. Ja jotkut niin kuin sanookin, kun he aloittaa jotain niin kuin opponoimaan, niin sitten he aloittaa sen, että kun mä oon aina vähän nyt tämmöinen vastarannan kiiski ja pahoittelee sitä. Mutta ei sen pitäisi olla niinkään, koska miten muuten ihmiset tietäisi, että sä oot sitä vastaan. Ja jos et sä saa sitä tilaa ja aikaa, mitä sä tarvitset, tai sitä FaceTimea, mitä sä tarvitset vaikka sun lähijohtajalta, niin ethän sä silloin varmasti työskentelekään parhaimmillasi tai toimi parhaimmillasi, jos sulla on koko ajan se likainen astia siellä kehossa vielä niin pulppuamassa ja homehtumassa, kun sen sijaan, että sä edes kerran käsittelisit sen jonkun johtajan kanssa, jolloin silloin molemmat tietää, missä mennään. niinpä. Ja se missään tapauksessa ei tarvitse olla silleen, että kaikkien edessä pitää. Vaan se, että se esihenkilö on sellainen, että sä voit lähestyä häntä ja kertoa hänelle, että nyt on tämmöinen tilanne, että nyt myös tuntuu, että minä en hallitse tätä kokonaisuutta tai että tämä on niinku ihan, että minä olen ihan niinku täysin kieltämässä tämän tai mikä se onkaan, mutta että sinä voit lähestyä sitä esihenkilöä ja esihenkilö on silleen, että okei, että hän ottaa sen vastaan. Että tavallaan silloin siellä on työympäristössä on se semmoinen psykologinen turvallisuus kertoa ja puhua niistä asioista, niistä vaikeistakin. Joo. Ja se muuten auttaa myös, jos joku toinen ikään kuin avaa suunsa ja kertoo, että hei, tämä ei ole mulle ok tai mulla on paha mieli tai jotain muuta. Ja jos hän uskaltaa tehdä sen jopa ryhmässä, niin siellä saattaa olla niitä henkilöitä, jotka ei itse uskalla sanoa. Eli hän niin kuin toimii samalla ikään kuin äänitorvena Kyllä. niille, jotka ei. Ja sekin jo auttaa. Ja nyt mä mietin, että nyt tämä kuulostaa myös siltä, että okei, että esihenkilöiden pitää olla psykologeja ja terapeutteja ja kaikkea. Ei missään tapauksessa, koska mun kokemuksen mukaan ainakin, niin jo se, että sanottaa sitä omaa tunnetilaansa, niin sekin on jo paljon. Ja edelleenkään esihenkilön ei tarvitse tulla ratkaisukone kädessä, vaan se kuunteleminen on jo itse asiassa äärimmäisen paljon. Ja se kerää sitä esihenkilön dataa myös, jolla hän pystyy sitten intuitiivisesti myös johtamaan uutta organisaatiota Kyllä. muutosprosessin jälkeen. Kyllä. Ja useinhan ihminen just tarvii nimenomaan sitä. Moni ei halua ratkaisuja, vaan ne haluaa sen, että joku kuulee. Joku oikeasti kuulee, että nyt on pielessä joku. Tai on hyvin asiat. Että tavallaan, että joku kuulee. Kyllä. Niin, että ihminen kaipaa sitä, että hänet kuullaan. Kyllä myös tämä on ainakin kiva, että nyt kuullaan, jos tuntuu siltä, että on huono päivä tai mikä vaan, niin kyllä minä haluan, että ne pystyn sanomaan sen, että nyt just tuntuu, että tämä ei onnistu nyt yhtään millään tavalla. Ja minä en halua keneltäkään siihen mitään ratkaisua, koska useasti minä koen, että se ratkaisu löytyy myös jo. Mutta minä en vaan ole vielä siinä vaiheessa, siinä Kluberin Rossin käyrällä. Minä voisin myöntää, että minulla on jo se ratkaisu. Ne on käsittelee jo tunnetta. Kyllä. Totta kai. Että tavallaan, että just se, että sitten tulee se, että okei, että minä haluan vähän aikaa purnata, joo tietysti. Ja sitten myös silleen, että okei, nyt mennään ja tehdään se asia. Koska kyllä siihen löytyy, mutta että se, että on se mahdollisuus. Että siihen voit mennä puhumaan ja sanomaan.
Joo, ja löytää itse niitä ratkaisuja, siis vaikka tämä nyt on niinku aika humoristinen termi just tämä, että tai humoristinen sanonta, että se oma ratkaisu on aina paras ratkaisu ja näin, mut se on ihan totta, koska kun sä olet sen itse keksinyt, niin jokainen nyanssi siinä ratkaisussa, vaikka se kuulostaisi samalta kuin sun esihenkilön ratkaisu tai jonkun toisen, niin se ei ole, koska jokainen nyanssi on niin kuin räätälöity siihen sun elämään ja sun tilanteeseen. Ja sen takia just, että jos ja kun henkilö niin kuin löytää itse sen oman ratkaisunsa, niin siitähän se vasta toimii. Niinpä, just näin, että tavallaan myös siinä se huomataan, että se kuuntelu onkin ehkä se oleellinen, eikä se ratkaisun antaminen, vaan se kuuntelu, koska se ihminen, jos sä annat valmiin ratkaisun, niin luultavasti hän ei lähde sitä toteuttamaan. Just näin. Tai vaikka lähtisi, niin se tehdään vähän sinne päin, ettei ehkä niin täysillä kuin se, että se ratkaisu on tullut minusta itsestäni. Just näin, vähän semmoisella haukion kalan vihillä muuti. Joo, joo. Mutta siihen minun mielestä vaikuttaa tosi vahvasti se, että uskalletaanko puhua siellä työyhteisössä avoimesti, että onko siellä oikeasti semmoinen kulttuuri, että se on semmoinen psykologinen turvallisuus, että siellä voit niinku keskustella niistä vaikeista asioista ilman, että sinut leimataan hankalaksi tai ilman, että sinulta ruvetaan raakkaamaan jotain tehtäviä pois sen takia, koska ei se kuitenkaan, että se kuitenkin murnaa vastaan. Ja mikä sen parempi ruveta luomaan sitä psykologisen turvallisuuden kulttuuria kuin muutosprosessi. Kun kaikki on muutenkin myllerryksessä, niin silloin itse asiassa on tosi hyvä hetki ujuttaa montakin positiivista muutosta siihen samaan, jotka sitten auttaa organisaatiota eteenpäin. Kyllä, ja just tavallaan, että tavallaan, vaikka ne YT-neuvottelut on tosi ikävä asia, Niin. ne on negatiivinen asia, mutta ne on myös tosi tietyllä tavalla hyvä asia. Siellä on mahdollisuus siihen uudistukselle. Kyllä. Ja sitten se jättää tilaa sille, että voidaan tehdä uudelleen niitä asioita sillä tavalla, mikä on kaikille kestävää. Joo. Kaikille hyvää. Eli summa summarum, eli uudessa organisaatiossa pitää antaa aikaa sille prosessoinnille, pitää jokaisen olla läsnä, sanottaa tunteitaan, nyt tämä kuulostaa se täydelliseltä maailmalta, mutta myös sitten se seuranta on tärkeä, ja nämä on vakavia asioita ja nämä on tärkeitä asioita, niin ne on myös ymmärrettävä, eli just se miksi näin tapahtuu, on tosi tärkeä. Kyllä, ja se strategiatyö siellä taustalla, että ihmiset kaikki tietää tavallaan, että mitä kohti yhdessä on menossa. Vahva visio. Aina. Ihmiset ja vahva visio. Joo, ihmiset ja vahva visio. Se oli hyvä lopetus, Elina. Ihanaa. Kiitos. Kiitos.